Tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa mä vähän esittelen mankia teille ja mä oon tehnyt Samurai ja Micromapa Tuning Story. Nyt on aika kuule mankille. Eli tähän kuva miltä tää näytti, kun tää tuli mulle. Sitten mä kaadoin tolla. Joo, tarakkaa tässä ei tosiaan oo, eikä lamppua. Uusi kytkin kahva. Joo, tää tarvii toisen kytkin kahvan. Mä yritin tän, tai siis kytkin vaijeri. Mä yritin tätä laittaa tohon, mutta se ei käynyt. Joten täytyy hommaa uusi kytkin vaijeri, jotta saadaan se tommonen. Tai sit mä vaan laitan ton vanhan. Ja tällä hetkellä mun päätös on se, että väliaikaisesti laitan vanhan. Voi vittu. Hetkinen, tarviiko sitä kytkintää? Ei sitä varmaan tarvi. Pikaisesti testaan, että toimiiko tää kytkintä, koska toi on nyt tuolla välissä, kun mä en sitä millään saanut katkaistua sieltä. Millään. Nyt käydään testaa vähän. En siis ajamassa todellakaan. Joo, mä käyn testaan. No niin, elikkä joo. Alkaisi pikkuhiljalleen olemaan valmista. Tai niin kun mä nyt sittenkin. Ja nyt kun mä lähden. Joo, menee vaihe. Kytkin pitäisi toimia jo. Meikä vähän siivoilee. No, elikkä nyt olisi siivottu ja kohta lähdetään testille vaikka. Niin, toho toi. Otetaan se täältä. Tämä nyt. Mites tää menikään? Oot. Se on siinä. Ai niin, käykää ottaa tää haltuun. Näette sitten vähän videoita. Juu, tilannepäivitystä. Pakko se on. Ei sitä voi pitää tossa keulo. Tai niin kuin jos haluaa opetella keuloa. Se on pakko pistää tähän lähellä. Ei se muuten toimi. Joo, mä pistän sen. Nyt tää video oikeesti loppuu. Tää oli vaan tämmönen pieni, mut joo.